Heipä hei! Ja tervetuloa oikein sydämellisesti Stranded Deepin pariin. Viime kerrasta luikahti jo jokunen tovi. Kello alkaa olla 20:20. Eli aika mennä pikkuhiljaa nukkumaan, taivas on jo tummunut ja lepakot, kun tuolla lentää nuo verenhimoiset rabies. Innoittavat elukat. Ajattelin tehdä tätä alueen verran salvaa, mikäli palaamme auringossa tai onko se ennaltaehkäisevää, en tiedä. Ihan vain testiksi, kun en ole sitä ikinä tehnyt. Ja siihen tarvitaan pari kappaletta alueen verran se meillä on ja sitten tommonen koukos. Koukos mikäli kippo, kuppi, malja onkaan. Käyn vielä tsekkaamassa, löytyykö tätä saarretta enemmänkin tuota alueen verran. Minulla on pari kappaletta on, mutta teen pienen kierroksen ja palataan pian asiaan. Eipä löytynyt enempää. Helvetin vesikauhuset, lentävät rotat, koronan tartuttajat, menkää pois. Ei vai mulla oikeasti ole mitään lepakkoja vastaan. Mutta nyt saamme tehtyä tämän pytyyn ja ai näin meillä on aloe vera salvaa, mitä voimme laittaa nivusiimme, kun ihottuma vaivaa, reidet hinkkaavat sukukalleuksiin ja vaativat näin aloen hellää hyväilyä, että ne paranevat, eivätkö ole vereslihalla. Täällä kuumassa ilmastossa on kaikenlaisia ongelmia, eikä nämä ole yhtään niistä pienimpiä. Laitan se tuonne säilöön. Nyt käydään nukkumaan. Hyvää yötä, nähdään aamulla. Joo, tässä yöunilla ollessa näin unta mahtavasta kartanosta, josta heräsin. Mutta se olikin vain unta. Niinpä päätin heti herättyä, niin että aletaan rakentamaan tässä pikkuhiljaa meille kotia. Emme voi asua tässä pienessä lehtimajassa koko aikaa, mikä on me täällä ikinä olemmekaan, niin en voi tietää, mikä on kohtalomme. Mutta ensimmäiseksi tehdään pyhä tuli. Pyhän tuleen pitää palaa, vaikka ei olisi mitään paistettavaa, mutta meillä on paistettavaa. Nimittäin herkullista rapua. Mikäs meidän vesitilanne on? Vettä on paljon. Laitetaan tänne kuitenkin vähän näitä lehtiä, niin veden tuotanto jatkuu katkeamattomana täydellisesti. Ai. Mutta totta tosiaan, ajattelin jatkaa tätä meidän... Mikä meidän piti... Oh, meidän ruoka on valmis. Herkullinen rapuni tule tänne. Mikä sen parempaa kuin aamu ja suut lähinnä herkullista ravun lihaa. Mutta totta tosiaan. Ajattelin alkaa rakentamaan jonkunlaista kartanoa tänne trooppiselle saarelle. Ei sitä kovin onpas, mutta hieno läjä. Mutta siihen tarvitsemme puuta. Täällä pitäisi olla kyllä näitä, missä niitä nyt on, fiikus puuta, joten ei muuta kuin laitetaan tuumassa toimeen ja kaatamaan puuta. Ensimmäinen palamme kodikasta kotiamme. Ja kylläpä tämä vasara on paljon parempi kuin se meidän itse tekemä nuija. Tiedä miksi löi liikaa. Varmaan koska olen tyhmä. Nää vähän eri päin nää kepit tässä, mutta ei haittaa minua ollenkaan. Pystyn kyllä elämään tuon kanssa. Missä se meidän puunuija on? Mä voisin kyllä vielä kokeilla, että miten paljon huonompi se on. Se ei ole meillä täällä inventorissa, eli se varmaan jossain tuolla rannalla. Mä myös käyn etsimässä, missä. Mä haluan ihan testata huvikseen, että miten paljon huonompi se on. Heidetään tämä kunnon vasara pois. Harmi, ettei näitä voi korjata näitä. Tuo kunnon vasarakin kuluu jossain vaiheessa, kun se on noin hyvä
noin hyvä vehje, niin en kyllä haluaisi kuluttaa sitä myöskään liikaa. Mutta kun verrataan tähän, niin... Fysikaala. Kyllä aika fyysinen kaveri saa olla, että tätä jaksaa käyttää. Voi elämän kevät, miten hidas. Hidas nuija. En ole suunnitellut tätä pohjaratkaisua ollenkaan. Arkkitehtini ei ole täällä mukana, kuten tiedätte. Joudun itse suunnittelemaan tämän kämpän, mutta ehkä se rakentuu tässä rakentaessa. Kaadetaan lisää puuta ja katsotaan, mitä saadaan aikaan. Tuo kivi on tuossa ehkä vähän tiellä, mutta ei se välttämättä haittaa. Se voi olla enemmän semmoinen pihakoriste. Yritän olla optimistinen, älkää välittäkö. Vaikka miten mokailisin, niin... Joo, tästä voisi tulla vähän tämmönen... kapoinen, käytävän muotoinen aluksi. Nyt mä alkaa hieman hahmottua päässäni, mitä haluan. Kukaan muu ei toki ymmärrä yhtään, mitä tässä tulee. Kaikki ajattelee, että mitä helvettiä sinä potteli teet. Ihan kauheata sontaa. Tuhlaat puita ja rakennat paskan talon. Se voi olla. Se voi olla. Mutta ainakin se on meidän oma paskatalomme, jos ei muuta. Tuota. Pääsekö täältä ali menemään? Ai. Tässä hörppy vettä välissä. Varmaan tänne merelle pitäisi saada... Meillä muuten tulla ääni vahingossa. Lisää puuta tarvitaan. Mutta ajattelin semmoista ikkunaa tuonne merelle päin. Näköalaikkuna totta kai pitää olla. Tää on kyllä melkoinen puunkaato episodi. Puuta kaatuu kun lempäällä metsissä. Harmi ettei näitä puita taida pystyä kaataa. Näistä nimittäin irtois parrua päiväksi jos toiseksikin. Lisää seiniä. Seuraava mikä tuohon tulee kiinni olkoon ikkuna, tai ainakin se voisi olla fiksua. Voimme katsoa epätoivoisesti merelle, kun rahtilaiva painaa ohitse eikä tiedä meistä mitään. Voimme vain itkeä itsemme uneen, kun rahtilaivan höyryt purkautuvat viipusta mylvivästi kuin T-Rex karjuusi horisontissa. Tuo oli varmaan huonoin kielikuva, minkä olen ikinä keksinyt. Yhtä huono kuin tämä talo. Ei vaan nyt lopetetaan pessimistinen höpöttely. Tästä tulee aivan uskomaton talo ja se on meidän tarpeisimme täydellinen. Ei liian iso eikä liian pieni. Sitten jos löydetään joku rouva tänne, niin sitten asia erikseen. Sitten pitää laajentaa. Tällä hetkellä luulen, että olen ihan tyytyväinen. Mulla mennään ääni lähtee. En tiedä minkä takia. Pitäis varmaan juoda jotain välillä. Okei, tässä nyt olla pelattu kuin vielä... Ei nyt hirveän kauan, mutta kuitenkin... Jatkuva itsekseen höpöttäminen on rankkaa, uskokaa tai älkää. Varsinkin kun ei ole mitään juomista käden ulottuvilla, niin... Huonosti käy. Tähänkin olisi periaatteessa voinut tehdä ikkunan tai minkä tahansa puoliseinän tai jonkun. Mutta eikä tuo yksi ikkuna riitä. Äänet on kyllä aivan liian kovalla meikäläisen maku. Sydäri tulee. Sitten ovi. Ovi täytyy olla joka talossa. Tässä talossa jopa kaksi ehkä. Saakohan tähän rakennettua portaa tuosta kivestä huolimatta? Toivottavasti saa. Visioni alkaa vahvistua.
Tähän tulee seinä ja sitten tuohon viereen tulee seinä, mutta tuon toisen seinän taakse tulee mahdollisesti jonkunlainen varastotila. Ja näköjään meillä hajosi puuvasara, eli pitää siirtyä siihen parempaan vasaraan pakun edessä. Mutta semmonen visio voisi olla, että tähän voisi tulla makuuhuone. Tähän kohti. Mutta kartaa ensin puuta ja katsotaan sitten suunnitelmat läpi. Näin. Tämä alkaa pikkuhiljaa olla ihan jees. Vahingossa muuten, tai en tiedä, onko se nyt vahinko, mutta no oli se vahinko. Tavallaan kun tähän tulee tää makuuhuone ja tähän tulisi varastotila, niin rakensin varastotilaan ikkunan, en tiedä onko sinne mitään järkeä. Ehkä on, ehkä ei, mutta tähän tulisi meidän konehuoneemme, eli makuuhuone. Se missä nukutaan. Nukutaan hyvin, että jaksetaan painaa seuraavana päivänä tällä trooppisessa helteessä eteenpäin. Ja rappuset tarvitaan. Toivottavasti nämä muuten toimii, koska voin sanoa, että harmittaa toden teolla, jos nämä ei toimi. Hyvinhän ne toimii. Toimii kun ajatus. Ovi kiinni ja kattoa vielä puuttuu. Kattoa puuttuu. Parit seinät mahdollisesti. Mutta kuulkaas, tämä alkaa näyttää aika hyvältä. Aika hyvältä. Tästä voimme tosiaan itkien katsoa, kun laivat lipuu ohi. Helvetin vesikauhuset. Menkää pois. Koronan tartutteet. Se voisi olla kohta aika käydä nukkumaan. Pikku hiljaa. Mitähän me voitais vielä rakentaa? Täällä on huonekaluja ja vaikka mitä. Todella moni. Tämä on sänky, tommonen rulla. Mä ajattelin, että semmonen hieno puinen sänky, mutta ei näköjään. Me tarvitaan hirveästi vaateriepujakin. Me pystytään kuitenkin ilmeisesti jollain tavalla kutoamaan lisää kangasta. Mä en tiedä yhtään, miten tämä systeemi toimii. Mistä me saadaan sitä lankaa, todennäköisesti jostain kasvikuidusta. Mutta mä nyt rakennan tämän tänne. Mä en todellakaan tiedä yhtään, miten tää toimii. Mitä tähän pitää lisätä. Mut mä oletan, että ainut materiaali, mitä meillä oikeastaan on, on kasvit. Pitää selvittää. Mutta nyt tää on rakennettu. Ihan tyhmä idea. Rakentaa joku, jota ei osaa käyttää. Toinen, mikä on varmaan seuraavasti on savustusjuttu. Se voisi kiinnostaa elementtinä. Mutta en tosiaan tiedä yhtään, miten tämä toimii. Joku viisaampi saa kertoa. Ehdottomasti, jos tietää. Mutta tässä tämä uljas komeus on. Ei paha. Katto vaan pään päälle ja parit seinät, niin ai. Tuolla on mukava köllötellä kuumilla helteillä. Mutta hei, kiitos kun olit mukana. Mikä olet uusi kasvu, niin tilaa Luikauksella kanava. Me näemme jälleen ensi jaksossa. Ei muuta kuin moi moi. Tässä on joku kohta.